Hotel Nightclub Carnival tarjoaa 24 huoneen ja sviitin voimin tasoikasta majoitusta aivan Suonenjoen ydinkeskustassa. Kaikissa viihtyisissä huoneissamme on jääkaappi, mikroaaltouuni, taulu TV, WC-kylpyhuone, puhelin ja langaton internetyhteys. Aamiainen tarjoillaan kello 6.30 alkaen. Hotelli päivystää arkisin kello 8 ja 24 välillä, viikonloppuisin aina 03 saakka. Kysy erikoistarjouksiamme ryhmämajoituksesta tai pitkäaikaisesta majoituksesta. Hotellivierailla on vapaasti käytössä iso 20 hengen sauna kabinetteineen. Monipuoliset kesä- sekä talviurheilumahdollisuudet sijaitsevat aivan hotellin välittömässä läheisyydessä. Muun muassa uimahalli, skuashalli, kuntosali, urheilukenttä, lenkkeily- ja hiihtoreitit sekä Kaatronlammen vesipuisto. A la carte -keittiömme on avoinna maanantaista torstaihin kello 16.21 saakka. Tilavassa ravintolassamme voitte halutessanne järjestää yksityistilaisuuksia, kokouksia ja juhlia. Meillä on ammattilaistason äänen- ja videontoistojärjestelmät tarjolla kaikenlaisiin tapahtumiin. Ja käytössänne on osaava henkilökunta ja erinomaiset puitteet. Viikonloppuisin alueen asukkaat tapaavat iloisessa yökerhossamme. Yökerho on auki perjantaisin ja lauantaisin kello 22.03 saakka. Hotel Nightclub Carnival. Monta tanssiaskelta arjen yläpuolella.